Uskon tietysti, totta kai. Usko on vahva, tiedän, että miehet on kunnossa. Rami Hietaniemi muuten muljautti hieman sormeaan viimeistelyharjoituksissa. Tiedätkö tuon sormen tilanteesta mitä? No se, mitä nyt luin silloin lehdestä, että hän oli aika tiukka asenne siinä, että hän on ihmetellytkin, että mitään ei ennen kisoja tuu mitään vammoja, että nyt tuli sormivamma, että nyt on hyvissä mielin, voi mennä kisoon. Se kertoo myös siitä asenteesta, että sitä vähän odotti pientä vammaa ja toivottavasti tämä oli pelkästään hyväksi. Niin, eli pikkasen kun koskee, niin saa semmoisen hyvän kiukun päälle. Näin on. Kiitos Marko, sinun kommentteja kuullaankin sitten päivän mittaan lisää, kun nuo painit sitten teolla käynnistyvät. Juuri näin. Seuraavaksi siirrytään tuonne...